He edustavat Tampereen Tanskia 0.54. On heillä niinku toi alla oleva aika, heidän pitää mennä tämä rata 41 tai alittaa tämä rata aika. No niin, nyt lähtee ihan 41.29 alle pitää siis mennä nolla tuloksella, jotta tämä pari voi mennä johtoon. Taitavaa pyöritystä. Kyllä. Hyvää ja tarkkaa ohjausta. Ja hyvin ennakoivaa. Aika hyvä. Ja nyt enää jäljellä tuolta puomia. Loppusuora, katsotaan alasmeno. Hieno alasmeno. Ja riittääkö 43?